Mä oon Elina. Mä kirjoitan Endorfiinikoukussa nimistä blogia. Ja tässä sarjassa mä käyn testaamassa muiden blokkaajien mulle suunnittelemia yllätystreenejä. Tämän kertaan tässä Endorfiinikoukussa jaksossa kävin Speedo-jengen kanssa, jonka kanssa on nyt uinut reilun vuoden puolitoista vuotta. Säännöllisesti joka tiistai. Meillä on yleensä ollut toi Anne Hiltunen laatinut meille treeniohjelmat, mutta tällä kertaa meillä oli vierailevana coachina Matti Rajakylä. Niin saatiin opetella nyt sitten vapaa-uinnin tekniikkaa, joka tuntuu olevan yhä vaan aivan hirveän vaikeaa. Mä oon täällä Speedo-jengin treeneissä ja meillä on Matti Rajakylä opettamassa uinnin tekniikkaa. Nyt ollaan ehkä lämmitelty ja sitten ehkä kylkiporkkuja ja nyt siirrytään seuraavaan osioon. Nostatte teidän kättä silloin, kun te haistatte teidän kainoon. Niin joo, aivan totta. Eli te nostatte sen noin. Nyt me ei tietenkään käännetä meidän päätä, mutta me nostetaan sen tehdä samaa harjoitusta kylkiporkkuja. Te nostatte teidän käden sieltä ylös. Paino aukeaa taaksepäin. Sitä ei tarvitse vetää tonne noin. Se aukeaa, nousee rennosti ja pudotatte sen alas siihen samaan asiaan. Näytätte. Kato nyt kun ne on. Ja nyt mitä vapaa on, niin me katsotaan hyviä uimareita, niin te huomaa, että se pystyy olemaan rennosti siellä. Sen pituus, tai vedon pituus on hirveen pitkä. Se menee yhdellä askeleella todella pitkä matka. Ja se mihin se perustuu, se ei perustu voimaan. Se perustuu siihen, että se osaa kuunnella, mitä siellä vedessä tai mitä vartalossa tietyissä kohdissa tapahtuu vapaa-ajalla. Mä oon sitä hirveästi miettinyt, että miten sen käden pitää tulla sinne veteen. Älä mieti, vaan kuulostaa. Eli painopisteen päällä. Sitten se on lakipisteessään, painovoima lähtee vaikuttamaan siihen palautumaan käteen. Sen jälkeen se vaan päästetään siitä irti. Mulla tää käsi rikki, tää olkapää, niin se aina niinku nippasee tuolta, kun se... Jotenkin sen kanssa pitää olla varovainen, että tekee se liikettä. Se ei satu kuitenkaan. Vähän. No niin, parempi. Hyvä. Hoittava. Ja rennoa se käsi. Pudotatte sen eteen tuolla ja pudot. Oh. Hätäis. Rauhallisesti. Nosta. Tulee sellainen olo, että en ole ikinä osannut suida, mutta kyllä se tästä. Näytsi. Nyt täytyy rupeaa kohtaan. Mutta uiminen on ihanaa, sen mä sanon. Ja mitä enemmän sitä tekee, niin se kivempaa se on. Hyvä. Nyt se menee. Hyvä. Nosta. Rentoudu. Ja nyt. Okei, yes. Parempi. Nyt alkaa löytyä. Kato nyt, nyt se tulee pintaan. Wow.
Nyt mitä tehdään, niin kiinnittää huomiota, kun me saavutetaan käsivedon ikään kuin päätepiste, joka on siinä täällä alhaalla. Se samalla liikkeellä heilahtaa. Sitä en ole luodaan siihen momentumi sille kädelle, että se käsi heilahtaa sieltä ulos sieltä vedestä, eikä pysähdy tonne ääriasentoon, eikö vaan? Mä näytän teille kerran. Aivan liian monta osaa. No niin, sama perässä. Todellakin. Ja sitten kisaradoille. Oi, pyytäkö se ulos? No niin. Millä tuntuu? Hyvältä. Siis tuntuu, että oikeesti paljon helpommalta. Kato, minne ui? Mitä? Ei, epäillä. Mitä? Jatkuva, rauhallinen ikään kuin liike. Sen ei tarvi olla nopee tai yliviirytetty. Se voi olla kuitenkin koko ajan liikkeessä, kun palautetaan. Se ylät niistä vaan. Sitten pitäis vielä opettella hengittämään molemmilta puolilta. Sitten vois rytmittää sitä hengitystä paremmin. Sanottuja kompensoivia asioita, kuten ylipotkia tai painella alas. Eli se lähtee siis edelleen siitä, että pystyt olemaan siihen tasapainoisesti asioissa. Ja löydät sen nyt. Olipa se vaikeeta. Mutta pitää tulla heti mahdollisimman pian uudestaan niin uimaan, että iskustuu noin opitta kun takaraivo. Noniin. Nyt on päivä uinnit uitu. Nyt mun pitäisi kiirustaa hirveätä kyytiä tonne luennolle. Meillä on tänään journalismiseminaari koulussa. See you.